on kokonainen pepperoni mies. Annilla on mun pipo. Sillä on mun hupparimies. Ja sillä on kivat suttershadöset. Ja toi on soijaa. Ja mä en uskalla maistaa soijaa. Mistä tän saa päälle? Missä tän saa valon päälle? Eikö tossa valoa? Se on soijaa. Mä en uskalla maistaa sitä. Anni oli rohkea. Uskaltaa se maistua kuulemma ruisleivältä. Ruisleipä. Me laitetaan pizzaan juissia. Juissia, sitä on. Ja sinappia. No sinappi on paha. Pepperonia. Maitoa. Solkukkuja. Maitoa, Anni. Suolea. Ja mä laitan nyt Sikahilloa. Minä laitan pakastimen jääkaappiin. Ei kun, tää on jääkaappi. Minä laitan pakastimen jääkaappiin. Ja Kato, tässä